nyt pitkässä aikaa niin saadaan taas kokoontua yhteen avoimien ovien merkissä. Tässä on ollut koronavuosia ja muuta välissä, mutta nyt sitten taas täällä ollaan. Ja nykyisen hevosopiston alueellahan on pitkät perinteet hevosalan koulutuksessa. Ja Ypäjällä on valmentauduttu olympialaisiin aina 30-luvulta lähtien. Ratsuväkiprikaatin ratsukoulu aloitti tällä alueella 90 vuotta sitten. Ja tuolloin koulun tehtävänä oli aloittaa upseeriratsuiksi ja kilpaurheiluun sopivia puolivälihevosia. Tuolloin myös koulutettiin nuoria ratsuja sekä sitten annettiin ratsuväen koulutusta varusmiehille. Ja koulutettiinpa Ypäjällä sotakoiriakin. Puolustusvoimien ja ratsuväen yksikön poistuttua Ypäjältä Suomen ratsastusopisto alkoi toteuttamaan ensimmäisenä maassamme ratsastuksen opettajakoulutusta ja pian sen jälkeen myös valmentajakoulutusta. Hevosopisto vietti viime vuonna 30-vuotisjuhlavuottansa. Ja juhlavuosi alkoi huikeissa merkeissä, kun ratsastusurheilu sai historiallisen huomionosoituksen, kun Kyyrat Syrklund nimettiin Suomen urheilun Hall of Famein. Kiira lahjoitti viime vuonna tämän samansa Uuno-palkinnon hevosopistolle, ja tämä palkinto löytyy tuolta meidän oppilasluokalla rakennuksesta upseerisalista, eli siellä voi sitä käydä ihastelemassa. Kiira huomioitiin myös sitten viime viikolla Suomen olympiakomitean suurella ansiomerkillä. Ja viime vuonna, kun oli hevosopiston juhlavuosi, niin Kiira toimi myös sitten juhlavuoden suojelijana. Kiiran vaikutus näkyy täällä meidän arjessa niin valmentajakoulutuksen kautta kuin sitten hänen valmennuslinjansa kautta, mitä täällä toteutetaan. Kansainvälisyys on meille tärkeää ja se näkyy meidän arjessa kansainvälisten valmentajien kautta sekä sitten vilkkaan oppilaitosyhteistyön kautta Euroopan saman alan oppilaitosten kanssa. Ja tällä hetkellä opiskelijoita meillä on pitkä matka yli 300 ja tällä viikolla käytiin esimerkiksi taitaja semifinaali täällä hevosopistolla. Täällä oli 30 hevosalan opiskelijaa eri oppilaitoksista ja heistä sitten 8 tulee jatkamaan toukokuussa Kuopiossa pidettävää finaaliin. Tuloksia odotetaan tässä kiivaasti, että kuinka tässä kisassa käy ja montako hevosopiston opiskelijaa nähdään sitten finaaleissa. Ja tänä viikonloppuna teidän on mahdollisuus mennä seuraamaan kenttäratsastajien valmentautumista. Tuolla opistohallilla on valmennukset menossa. Ja ei voi olla mainitsematta sitä, että hevosopisto on solminut yhteistyön meidän yhden olympiatoivomme kanssa, Veera Mantisen kanssa, joka sitten käy täällä hevosopistolla myös valmentautumassa ja on myös opiskelemassa täällä. Eli Veera voi tavata sitten tuolla meidän oppilasruokalan rakennuksessa. Hän on siellä kello 13 paikalla. Mutta sen pidemmittä puheitta. Mä toivotan omasta ja hevosopiston puolesta teidät sydämellisesti tervetulleeksi meidän avoimien ovien päivään ja toivottavasti ehditte käydä laajasti tutustumassa erilaisiin toimintoihin nyt, mitä täältä tänä päivänä löytyy. Kiitos paljon. Kiitoksia Heli ja Ypäjä Immonen. Eli sitten tässä seuraavaksi on vuorossa vähän ratsastusta, eli meidän ratsastuksen opettajat Anna-Mari Heikkilä ja Ypäjä Perttu ja sitten Helppi Ylönen ja Ypäjä Nuotti työskentelevät tämän päivän työskentelyä tässä vanhassa manesissa. Sitä voi jäädä seuraamaan, jos haluaa. Ypäjä Nuotti on 8-vuotias hevosopiston tai oikeastaan Ypäjän Tiittolanmäen
pitkäaikaista kasvatustyötä. Herkky on työskennellyt nuotin kanssa noin vuoden verran viime kesänä hyvin menestyksekkäästi kilpailut helppoa-tasolla. Tänä kesänä on tarkoitus jatkaa samalla lailla, eli ympäjänuotti kilpailee avoimia Suomen hevosten luokkia helppoa-tasolla. Ja mikäli jatkuu samanlaisena, niin eiköhän ruusukkeita tänäkin kesänä ole tulossa. Ja sitten tämä musta hevonen, jota Anni ratsastaa, on nuorempi, eli Perttu on 6-vuotias. Ja Pertun tavoitteella on tänä vuonna kasvattajakilpailu, eli se on se semmoinen suurin oikeastaan nuorten Suomen hevosten kilpailu, missä on rahapalkintokin melko mittava ja siellä kaikista parhaat ja hienommat nuoret Suomen hevoset mittelevät parhaudestaan paremmuudestaan, eli este- ja koulupuolella Perttu osallistuu kouluratsastuksessa tähän kilpailuun. Ja Perttukin on tätä Ypäjän Siittolanmäen perinteikästä sukulinjoja sekä imän että isän puolelta. Ja Ypäjä Immonen, millä Heli ratsastaa, on myöskin täällä kasvatettu myöskin pitkiä sukulinjoja. Ypäjä Immonen on ollut paljon meidän opetustyössä, se on jo 13-vuotias, erittäin tykätty opetushevonen ja erityisesti vahvuutena on esten ratsastuspuolen osalla. Immonen toimii myös meillä ratsastuskoulussa. Kiltti, rauhallinen setämies. Thank you.
once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.